Oletko koskaan miettinyt, miksi jotkut pienyritykset menestyvät poikkeuksellisen hyvin? Usein syy löytyy yhdestä asiasta, erinomaisesta kirjanpidosta. Hyvä kirjanpito on kuin kompassi yrityksellesi. Se ohjaa päätöksiäsi ja auttaa sinua ymmärtämään yrityksesi taloudellista tilannetta. Kyse ei ole vain kulujen seuraamisesta, vaan siitä, että tiedät mihin rahasi menevät ja mistä ne tulevat. Kun talouden kokonaiskuva on selkeä, myös päätöksenteko on helpompaa ja varmempaa. Kuvittele joutuvasi yllättävään verotarkastukseen ilman kunnollisia kirjanpitotietoja. Kuulostaa stressaavalta, eikö? Juuri siksi järjestelmällisyys on kaiken perusta. Hyvin hoidettu kirjanpito paljastaa myynnin trendit ja auttaa ennakoimaan tulevaa kasvua. Juuri tällainen tieto antaa mahdollisuuden suunnitella fiksusti ja kasvaa hallitusti. Sijoittajat ja rahoittajat arvostavat hyvin hoidettua kirjanpitoa. Se lisää uskottavuuttasi merkittävästi ja kertoo, että yrityksesi on hallinnassa myös numeroiden tasolla. Yhteenvetona. Jos haluat yrityksesi menestyvän, panostus hyvään kirjanpitoon ei ole vain fiksua. Se on välttämätöntä. Ota taloutesi ohjat omiin käsiisi jo tänään. Kun pidät kirjanpitosi järjestyksessä, näet, miten yrityksesi alkaa kukoistaa.